Morjesta taas kaikki katsojat. Tässä on nyt Minisakin Project Park 2. Ollaan saatu levyt pois näistä. Mä hioin tän justiinsa, että saadaan maalattua. Vanteista ollaan saatu kumit pois. Ne on tuolla. Ja nyt me maalataan nää jarrulevyt. Tää keskiö kultaiseksi. Tää teipataan nyt sitten. Nyt ollaan saatu maalattua nää jarrulevyt. Mä laitoin tähän vaan tän teipin, kun sit mä hion nää, mihin tuli ylimääräistä maalia. Nyt seuraavaksi matataan, kun hiotaan nää vanteet ja vedetään matta mustaksi. Nyt olisi jarrulevy valmis, pitää vähän vielä raaputella ylimääräisiä niin maalia tuosta näistä reunoista pois. Tuossa on nyt musta vanne, niin aika hienon näköiseksi tulee. Jatketaan lisää. Nyt olisi Minisakista nämä vanteetkin maalattu jo. Sitten vielä odotellaan, että ne kuivuu, niin vedetään toinen puoli ja sitten lakataan ne. Jarrulevyt on maalattu. Mutta niinkin on hienot. Sitten seuraavaksi ruvetaan pienentämään runkoa seuraavassa jaksossa. Mutta nyt mä teen näitä, mitä pystyy tekemään täällä ilman niinku meteliä. Nyt olisi keula maalattu. Siis molemmat. Toinen on tuolla kuivumassa tossa. Mutta siis nyt on keula maalattu. Sitten seuraavaksi mä hion nää ja kiillotan. Odotellaan nyt, että noi vanteet kuivuu.